kun tuossa mä yhdellä työmaalla just puhun siitä, että onko LBI-suunnittelija ja LBI-urakoitsija käynyt missään vaiheessa kuvion läpi yhdessä, niin sitten se vastaava mestari sanoi, että ei ole käynyt. Minä sanoin, että minkä takia? Että jos vaikka 10 tuntia ne ihmiset olisi käynyt niin kuin läpi ja miettineet sitä, että miten tämä homma tehdään, niin kuinka monelta virheeltä oltaisiin vältytty, niin sanoi, että niin. Että mä kysyin, että onko se kustannuskysymys nyt esimerkiksi tässä tapauksessa. Niin sanoi, että on. Toihan on toi yksi, mitä puhutaan aina, että et, joo, kustannustekijä, mutta se, että ymmärrettäisiin se kokonaisuus. Eli onko se niinku kustannustekijä, jos me toi on sitä osaoptimointia, että siellä katsotaan jotain pientä siivua, kun pitäisi katsoa sitä kokonaisuutta. Ja silloin se ei ole kustannustekijä.